2009 valmiiksi tullut hyvinvoinnin arviointiprotokolla tästä yhteiseurooppalaisesta hankkeesta. Ja tässä tosiaan kehitettiin nuo protokollat näille niin kuin yleisimmille tuotantoeläinlajeille. Ja nämä kaikkien eläinlajien protokollat perustuu noihin neljään hyvinvoinnin periaatteeseen, mitkä näkyy tuossa rinkulassa, ja niiden alla olevaan 12 hyvinvoinnin kriteeriin. Ja näiden kriteereiden alla on sitten ne niin kuin eläinlajikohtaiset mittarit, mitä siellä tilalla arvioidaan. Ja tässä nyt on niin kuin kokonaisuudessaan se lypsylehmien mittaristo, eli siellä on noin 30 mittaria, mitä siellä tilatasolla katsotaan. Ja VQ:ssa on panostettu siihen, että mahdollisimman paljon siitä eläinten hyvinvoinnista arvioidaan siitä eläimestä itsestään. Siellä on pakon edestä jouduttu ottamaan joitakin resurssiperäisiä mittareita, niin kuin esimerkiksi noin vesipisteasiat. Janoa on hyvin vaikea arvioida siitä eläimestä itsestään. Ja sitten siellä on muutamia tommosia, niin kuin management-perusteisia mittareita, mitä ei pystytä siitä niin kuin eläimestä sillä hetkellä arvioimaan, kuten solulukua, tilan kuolleisuutta, poikimavaikeuksia, ym. Ja tosiaan tilalla arvioidaan ne 30 mittaria, ja näistä mittareista sitten lasketaan erilaisia painotuksia käyttämällä kriteeripisteet ja kriteeripisteestä periaatepisteet. Siellä tosiaan on sellaisia painotuksia, esimerkiksi hyvän ruokinnan periaatteessa, että veden saantia on painotettu sen ruokinnan yli, eli jos on veden saannissa ongelmia, niin se laskee suhteessa enemmän niitä pisteitä kuin hyvä ruokinta nostaa. Ja nämä pisteet menee sitten tuolla kriteereissä periaatteista 0-100, jolloin 0 on se huonoin mahdollinen tila, 50 on neutraali tila ja 100 on paras mahdollinen tilanne. Ja sitten näiden periaattepisteiden perusteella se tila sitten vielä luokitellaan tuollaiseen 4 kokonaistason luokkaan, mitkä sitten näkyy tuossa eri väreillä. Ja tosiaan näistä meidän pilottitiloista, niin 10 pystyttiin laskemaan tämä kokonaisarvio. Siellä oli pari tilaa, joilla jäi sitten yksi mittari sieltä käyttäytymispuolelta arvioon, mutta sen takia, että siellä oli visiiriruokintapöytä eikä sitä eläinten kesyyttä arvioivaa lähestymistestiä pystytty suorittamaan. Mutta näistä 10 tilasta niin 3 oli hyväksyttävällä tasolla ja 7 edistyksellistä. Ja nämä on aika vastaavia tuloksia, mitä muuallakin Euroopassa on saatu, että suurin osa tiloista on siellä hyväksyttävällä ja edistyksellisellä tasolla. Ja tosiaan tässä sitten on esillä näitä periaatepisteitä, eli siellä kaikki on keskimäärin ollut siellä hyväksyttävällä tasolla, ja sitten tuo hyvä kasvatusympäristö, niin siellä on sitten myös tuo keskiarvo päässyt tuonne edistykselliselle tasolle. Tässä vielä sama pylväinä. Tuolla ruokinnassa on ollut sitten yksi tila myös siellä erinomaisella tasolla. Yksi tila on sitten jäänyt tuonne niin kuin ei-luokitellulle tasolle sen takia, että siellä vesialtaiden senttimetrit ei laskennallisesti sille eläinmäärälle riittäneet, mutta sekin asia on tämän arvion jälkeen korjattu. Sitten tosiaan tuolla hyvässä kasvatusympäristössä niin suurin osa tiloista on ollut edistyksellisellä tasolla. Terveydessä kaikki on jäänyt tuonne hyväksyttävälle tasolle, ja sitten käyttäytymisessä on sitten taas tuonne hyväksyttävälle ja edistykselliselle tasolle jakauduttu. Tässä näkyy sitten näiden 12 kriteerin pisteet, ja koska tässä ei ehditä kaikkiin asioihin paneutumaan, niin otetaan sieltä muutamat nostot. Eli ne, missä tiloilla on mennyt hyvin, ja sitten nämä asiat, missä on mennyt sitten vähän huonommin, ja lähdetään näitä käymään tässä läpi. Eli yksi sellainen kriteeri, missä sitten tilat jäi vähän huonoille pisteille, oli tämä hyvän terveyden alle sijoittuva ei-vammoja
kriteeri, missä 25% tiloista jäi sinne alle hyväksytyn tason. Ja tähänhän vaikuttaa tiloilla ontuvien eläinten määrä ja ihovaurioiden määrä. Ja tässä nyt oli suht pieni tilajoukko, missä sitten ehkä muutama tila, millä oli enemmän oontumista, niin sitten vaikutti näihin keskiarvoihin. Eli noin 44% eläimistä oli jonkin asteista ontumista. Se on myös ihan siis Suomen ja maailmanlaajuisesti varsin iso hyvinvointiongelma. Eli keskimäärin ontumista on noin 20% maasta riippumatta, ja vaihtelut oikeasti menee tuolta muutamasta prosentista jopa tuonne 40-60%. Toinen oli sitten tämä ihovaurioiden määrä, mikä oli korkea, eli noin 90% eläimistä oli jonkinasteinen ihovaurio. Tämä pikkasen parempi tulos, mitä meidän laajemmassa letkohankkeessa tuli, missä lähes 100% eläimistä oli jokin ihovaurio. Eli tämä on Suomessa varsin yleinen hyvinvointiongelma. Ja tämä näkyy myös näissä kansainvälisissä tutkimuksissa, että siellä pärjätään tässä ihovaurioasiassa pikkasen paremmin. Eli huomattavasti isompi osuus on sellaisia eläimiä, joilla ei ole ihovaurioita. Ja tähän vaikuttaa sitten pitkälti se, että Suomessa edelleen tyypillinen parsiratkaisu on parsipeti tai parsimatto. Eli runsaallakin kuivituksella niin yleensä siellä sitten niitä ihovaurioita esiintyy. Eli syväparsiratkaisut on sitten niiden ihovaurioiden kannalta parempi. Ja tässäkin tilajoukossa sitten nämä muutamat syväparsitilat, niin niillä kyllä näkyy se, että ihovaurioiden määrä oli vähäisempi. Ja yhdellä tilalla myös tehtiin parsiremontti tässä hankkeen aikana ja nähtiin, että siinä tapahtui selkeä muutos ihovaurioiden määrässä. Toinen sitten, missä jäätiin vähän huonoille pisteille, niin oli tämä laiduntamisasia, eli yli puolet mukana olleista tiloista ei laiduntanut lypsyssä olevia lehmiä, jolloin sitten toi kriteeripisteiden keskiarvo jäi alle hyväksyttävän tason. Ja Suomellahan nyt ylipäätänsä laidunkausi on niin lyhyt, että tässä VQ-arviossa on hyvin haastavaa päästä sinne erinomaiselle tasolle, mutta niin kuin tässäkin näkyy, niin maksimi on ollut tuolla edistyksellisellä tasolla. Ja tosiaan kaikki tilat tässä, jotka laidunsi lehmiä, niin pääsi sinne hyväksyttävälle tasolle. Että Suomessa on mahdollista myös se, että vaikka laidunnetaan lehmiä, niin se laidunnusaika on niin lyhyt, että ei sitten päästä tuon hyväksytyn pisterajan yli. Niitä hyviä asioita sitten oli eläinten kuntoluokat, eli tässä ei pitkittynyttä nälkää kriteerissä arvioidaan eläinten kuntoluokkaa tuollaisella hyvin karkealla kolmiportaisella asteikolla, ja tässä pisteiden laskussa sitten otetaan huomioon vaan noin hyvin laihat eläimet, joita sitten meidän pilottitiloilla oli vähän. Ja sitten myös nämä käyttäytymispuolen pisteet niin nousi positiivisina asioina siellä esille, eli sosiaalinen käyttäytyminen, siellä oli hyvin vähän puskemisia ja syrjäyttämisiä siellä tiloilla, eli se laumadynamiikka meidän navetoissa toimii suht hyvin. Ja toinen sitten tämä ihmisen ja eläimen välinen suhde, eli tässä pakoetäisyystestissä niin jopa puolet eläimistä sitten päästi kosketusetäisyydelle siellä navetassa, ja oli hyvin vähän sellaisia eläimiä, jotka olisi lähtenyt pakenemaan jo yli metrin päästä. Johtopäätöksinä voidaan sanoa, että tosiaan keskimäärin eläinten hyvinvointi on lypsytiloilla tämän VQ-arvion mukaan hyväksyttävällä tasolla, ja että parhaat osa-alueet sieltä on ruokinta ja sitten nämä käyttäytymisen, just sosiaalinen käyttäytyminen ja eläimen ja ihmisen välinen suhde. Mutta sitten tosiaan parannettavaa olisi etenkin siellä ontumisten hoitamisessa, havaitsemisessa. Ihovaurioiden määrää olisi kyllä syytä laskea, että siihen pystytään parsirakenteella paljon vaikuttamaan. Se on noista kansainvälisistä tutkimuksista jo havaittu. Ja sitten toinen on tämä vähäinen laiduntaminen, mikä sitten vaikuttaa tämän arvion pisteisiin hyvin voimakkaasti.
siinäpä se oli lyhykäisyydessään tälle pikajuoksulla läpi. Sinä olit hyvin aikataulussa. Joo, tuli tälleen tosi tiiviisti. Hyvä. Kysymyksiä ja kommentteja Lillille. Siellä näyttäisi olla. Näpä tuo tämä. Onko tutkittu tuota uikkeen laatua, että niin kuin puhutaan, että kummalla tulee aina jonkun verran sitä on tutkittu, mutta esimerkiksi kansainvälisissä tutkimuksissa turvetta on käytetty, siis turve on tosi tyypillinen kuivike Pohjoismaissa, mutta sitä ei ihan hirveästi muualla maailmassa käytetä, niin siitä niin kuin ei ole sellaisia vertailukelpoisia kokemuksia. Mun oma mutu, mitä mä olen tiloja kiertänyt, niin on se, että kutterilla on enemmän ihovaurioita. Ja siellä Mikaelakin nyökyttelee. Mikaela on käynyt tekemässä näitä arvioita vielä enemmän kuin minä. Niin tosiaan, että etenkin se, mikä niin kuin näyttäisi olevan ero turve- ja kutteritilojen välillä, niin on se, että etupolvissa on kutteritiloilla enemmän ihovaurioita kuin turvetiloilla. Sitten se, mikä meidän omassa tutkimuksessa Halolassa on käynyt ilmi, kun sitten separoitua kuivajaetta verrattiin turpeeseen, niin sillä kuivajakeella oli vähemmän ihovaurioita kintereissä turvekuivitukseen verrattuna. Eli kyllä sillä kuivikevalinnallakin on vaikutusta siihen. Mutta olen sitä mieltä, että mikä tahansa kuivike, niin petiparsissa ei ihovaurioista päästä kokonaan eroon. Hyvä. Meillä on lisää kommentteja ja kysymyksiä. Kommentti seinällä, joka ei ole uusia, joten kiitoksia Lillille. Kiitos. Sitten meillä on Euromaita-hankkeen pilottiosalliset puheenvuoro Arto Hämäläinen. Ja Artolle jäi vähän reilummin aikaa, tai sitten vähän varoitella, että nyt tulee pitkä puheenvuoro. Joo. Kiitoksia. Kuuluuko ääni sinne perälle? Onko kaikki ok? Joo. Hyvä. Eli Arto Hämäläinen, olen ja vaimoni Teija Hämäläisen kanssa meillä luomumaito.